Manaaman Salo, kultahiekat. Parasta tässä paikassa on toi auton sijainti ja kamojen rikaus. Ei tarvitse paljon kannella kamoja, kun on heti pelimestoilla. Ja tietenkin toi ranta on matala. Rintipillä pääsee heti tästä rannasta lähteen, mutta foililla joutuu 2,5 metriä kahlaamaan 90-senttisellä mastolla. Pääsee starttaamaan. Mutta kyllä se jaksaa, ei se ole ongelma. Nyt olen tässä pari päivää testannut tämmöistä 80 senttiä leveitä, 26 syvää surfsiipeä kylläkin kiteellä, mutta hyvin toimii. Ihan hauska peli ajella maininkeja. Saati sitten aaltoja, jos joskus olisi tuota, niin kyllä tulee olemaan leijäkäytössä. Mulla ainakin mukana tämmöinen siipi. Järjetön noste, jos ikinä uskonut, niin kun itse kokeilit. Ei meinannut vaan osata laittaa painetta tarpeeksi etujalalle. Ampu ylös väkisellä alussa ja tuli härsejä, kun ei tajunnut. Enää ei tarvitse kuljetella tuota retkipöytää mukana, kun tämä käy nyt sitten ruokailualustana kuitenkin vallan mainiosti.